Itse asiassa mulla on just seuraa, että mun ei tarvitse syödä yksin. Ai jaa, kuka? Toi. Isman. Joo. Ismo. Hei. Mä tarjoan sulle viskipau. Mun on kyllä pakko myöntää, että se oli lähellä, että mä vetänyt sua kuonoon siellä kahvilassa, kun sä tulit siihen veljeilemään mukaan. Silleen veljeilemään. Kato, mä toimin sillain vähän niinku intuitiivisesti tässä, vähän niinku sillain kuin sodassa sillain. Ai intui. Siis vihollinen Salla, ymmärrän. Hei Lasse, pas huittoa tolla vähän mun selkää, jos se sun vihas siitä vähän laantus. Et oo tosissaan. Mitä? Väitit sä mukaan, että sun ei olisi koskaan tehnyt mieli piestä mua? Mitä? No anna mennä nyt vaan, anna nyt mennä oikein koko rahaa. Hyttyneekö se siellä oikein huiskii? Eikä susta nyt ole enempää? Ei helvetti, nyt taitaa tulla kyllä liian kuuma. Oliko sittenkin vähän liian kuuma? On se hyvä laitella, että mulla sujut, kun sä oot loppupeleissä ihan äijä. Samoin sinä siemeni. Saatais vaan vielä tuo naisväki ja hameväki ymmärtämään se. Sanos muuta. Ei Paulakaan ymmärrä, mitä Dekkarin julkaisusta seuraa. Mulla menee vielä heikommin. Taija se lemppas mut pihalla. Näinkö kävi? Turpaa tuli niin, että tukka lähti. Ja ihan syyttä suhta. Sähän savut koko äi. Ne makkara. No eihän sitä nyt tolla tavalla väistynyt. Ai helveti. Upota tohon. 5 kädestä. Että mustaamaan. Mun ois pitänyt vaan uskoa itteeni ja ottaa nää folioon. Mitä sun käsi? Tällaisessa on. Mä oon edelleenkin sitä mieltä, että sun olisi pitänyt mennä heittää kanssa terveyskeskukseen. Siis tällaisen pikku pipin takia. Se vähän ois naurannut mut sieltä ulos. Ai. Oli se vaan se hyvä, että susta ei tullut lääkäri. No joo, on noi taidot päässyt vähän ruostumaan, mut kuule Eritreassa ne paikkaili äijien raajoja siihen malliin, että ne lähetti mulle kiitoskirjeitä vielä kuule vuosien jälkeen. Joo, niin varmaan. Ja nyt kun nämä pienet pintahaavat on paikattu, niin keskitytään tuohon sieluhoitoon. Joo, mikä siinä? Minä jäkin sieluhoito vähän kesken, kun herra Uunimakkarat tuli valmiiksi. Joo, me ei puhuta siitä. Ei. Otetaan vaan. Ja, otetaan. Paula Heintä, tää sun mies, se on ihan yllätyksiä täynnä. Tää Laitinen, tää on osoittautunut todelliseksi toiminnan mieheksi. Siltä tosiaan näyttää. Me otettiin tuikku murheeseen ja 1 lääkkeeksi ja nyt et rupee nipottaa. No mitäs murheita herrolle sitten on? Naiset. Nekö ei ymmärrä tuommoista ylenpalttista juomista keskellä päivää. Onpa todella ahdasmielistä. Toi Tanja teki Ismon kanssa välit selvä. Ja ihan ilman syytä. Nimenomaan. Puhuitko sä edes Sepolle, että sä et ole työkykyinen? Sekin vielä. Moi. Moi. Tässä on 2 elävää esimerkkiä siitä, miten asioita ei kannata hoitaa. Mennään keittiöön. Ei noita sikapussuja kestä kattoa. Paula, tiedoksi Ismo muuttaa meille asumaan. Nimittäin kaveria ei jätetä. Sori, kun mä taisin luvata vähän liikaa. Sattuuhan sitä, kun viski virtaa ja järki seisoo. Voi Ismo, hei, kun meillä on itsellä ollut niin paljon kaikenlaista viime aikoina. Se mun oikeudenkäynti oli meille kaikille raskas prosessi. Hei, mä ymmärrän kyllä. Ihan totta.
Onko sulla joku paikka, mihin sä menet? On, ilman muuta mulla on. Hei, ota toi. Jos mä menen avaamaan. Ei, kun mä Kyllä mä menen. Lassi, mä avaan. Mä avaan. Missä sä oot luuhannut koko päivän? Saunassa on käynyt joku häirikköporukka. Kiivassa on ihan paskana, ties mitä listeriä sinne on menty kaatamaan. Jaa, näinkö on? No näin on. Ajattelin, josko sä olisit nähnyt siellä jotain epämääräistä porukkaa, kun kävit siellä siivoamassa päivällä. Jaha. Taisi löytyykin syyllinen lähempää kuin arvattiin. Joo. Sinäkö siellä saunalla oot riehunut? En mä nyt varsinaisesti ole riehu. Niin, muuta vaan vetäisit kännit ja panit paikat remonttiin. Tällä tavalla sun edellisessä työpaikassa toimittiin. Saunottiin ja kännättiin työaikana. Miten sä sait se kiukaa tuhottua? Oksensit sä sinne vai mikä helvetti se dunkkis oikein oli? Makkarat palo. Mitä ihmettä sä oot nyt tekemään? Tämmönenkö on sun käsityksestä työmoraalista? Mun työmotivaatio saattoi olla vähän hukassa. No herra insinööri on sitten hyvä ja hakee muualta töitä. Talotaikurit on perheyritys. Me ollaan ylpeitä siitä, mitä me tehdään. Näin. Kyllä mä heti arvasin, että laiska tunarihan sä vaan oot. Lasse on syytön. Minä siellä saunalla juopottelin ja paistelin makkaraa. Kenen luvalla sä sinne saunaan menit? Omin lupineni meni. Mulla tuli koti-ikävä, kun niin monet hyvät löylyt siinä saunassa olen ottanut. Ja poltin siellä käteenikin. Mutta onneksi ei sattunut tämän pahemmin. Kuule, oppa onnellinen, ettei palannut koko sauna. Tai talo. Ja se on ihan kokonaan Lassen ansiota. Lasse sattui just paikalle silloin, kun vahinko sattui. Vai mitä? Joo. Mä siis sammutin saunan ja toisen tänne paikata. Lasse luultavasti pelasti mun hengen. Jaa, no se oli hienosti tehty. Jäit sitten kuitenkin Ismon kanssa ryypiskelemään, etkä palannut takaisin töihin. No älä nyt kyllä tuommoisen uroteon jälkeen voi vähän rentoutua. Mutta sinä annoit meidän syyttää väärää miestä. Sinä laitella ostat sitten uuden kiukaan taloyhtiölle. Kyllä, tietysti, totta kai. Lasse, pyydän anteeksi, että me tuolla tavalla aiheettomasti syytettiin sua. Vieläkö sä suostut tekemään töitä meidän firmassa? Joo. Onko motivaatio-ongelmia? No se on hyvä. Saatkin sitten heti huomenna vaihtaa kiukaan, jos sopii. Asia selvä, pomo.